Simpsonit kirjauutuudet sekä Ripleyn Usko tai älä ja Top Gear -automaailma. Nyt kaupoissa. Moikka moi. Viikon päästä sunnuntaina 7. päivä joulukuuta ilta 9:00 me lähdetään seuraamaan Heroes-sarjaa. Tuossa nimittäin tuon Big Brother Talk Zone tilalla. Ja Heroes-sarja seurataan aina sunnuntaisin kahden jakson ajan, eli kello 21 kello 23. Mad Ventures kaksikko Rikku ja Tunna tekevät tänne matkan kivikauteen jaksossa Länsi-Papua. Hän ei paljoa puhunut, eikä hänen tarvinnutkaan. Olin joka tapauksessa varsin hermostunut. Näin muistelee valokuvaaja Jussi Aalto vuoden 1976 tapahtumia. Tarina jatkuu tähän päivään osoitteessa sampopankki.fi, missä voit myös äänestää omaa suosikkikorttiasi. Uusi Samsung Omnia. Kosketusnäyttöpuhelin ja paljon enemmän.